Hei! Hei, tervetuloa taas! Sä oot Li Esselström. Ja sä oot Maria Erikslund. Ja nyt me aiomme kertoa, miksi meidän kanavan nimi on Handmade by Li and Me. Niin, koska se yksinkertainen asia niin kuin miettiä on, että se on Handmade by Li and Me, niin kuin minä. Mutta se on myös niin kuin te kaikki. Kun te teette jotain, niin se on niin kuin käsin tehty yhdessä. Ja se on just se, että vaikka se on englanninkielinen, mä ajattelin tarkkaasti, että mä haluan mukaan tämä sana me. Niin. Että te olette kans mukana tässä. Me ollaan täällä yhdessä teidän kanssanne. Eli se voisi niinku miettiä siis viimeinen sana niinku suomen kielessä. Joo. Niinku, Joo. Se on niinku Se oli se idea. käsin tehty Liin kanssa. Joo. Niin. Meidän Ja sitten se myös on se raakamateriaali, mitä me käytämme paljon tässä. Eli Mä yritin saada lampaat mukaan tähän nimeen kanssa, mutta mä ajattelen, että se voisi olla myös se me tai mi. me. Me. Ajattelitko sä niin?